Pitäisikö narsisti paljastaa uudelle kumppanille? Jos mentäisiin lyhyen kaavan mukaan, niin sanoisin, että ei. Mutta mennään vähän pitemmän kaavan mukaan ja lähdetään penkoon syitä, että miksi ei. Otetaan 6 apukysymystä käyttöön. Ensinnäkin mietitään, että missä kunnossa olet itse tällaisen suhteen jälkeen. Lähdetään pohtimaan myöskin sitä, että mitkä vois olla sun motivaatiot lähteä paljastamaan narsistia uudelle kumppanille. Kolmantena, mitä tämä uusi kumppani ja se suhde merkitsee narsistille. Neljäntenä, miksi tämä paljastusprojekti on ansa. Viidentenä, mitä jos tämä uusi kumppani ottaa yhteyttä. Ja kuudentena, mitä jos edellinen kumppani ottaa yhteyttä. Elikkä siis, nyt pohtimaan sitä ensimmäistä, että missä kunnossa olet narsistisen parisuhteen jälkeen. Tällaisessa suhteessahan sitä kerta kaikkiaan niin kuin riisutaan täysin paljaaksi, täysin voimattomaksi, täysin vastustuskyvyttömäksi. Elikkä narsisti onnistuu niin kuin pienentämään ja väheksymään, dissaamaan, polkemaan, uuvuttamaan niin, että tällaisen suhteen jälkeen käsissä on niin kuin kaos. Eikä ole mitään yhteyttä enää niin kuin itteensä. On niin kuin kertakaikkisen niin kuin tyhjä, paitsi että yhtä aikaa niin kuin sisin, tuo rintalastan alus, niin se on niin kuin täynnä hirveätä häpeää, syyllisyyttä, kaipuuta, surua, itseinhoa, vihaa, mitä kaikkea. Siis niin kuin, ihan niin kuin hirveä mylly päällä. No, ihan finaalissa. Ja mieletön yksinäisyys. Ei sillä ole mitään merkitystä, onko esimerkiksi lähipiirissä ihmisiä tai ei, mutta me tiedetään, mistä yksinäisyydestä puhutaan narsistisen parisuhteen jälkeen. Tämä on niin kuin lähtökohta. Lähdetään nyt miettimään sit niitä motivaatioita, mitkä voi olla siellä vaikuttimena, kun tällaisessa kunnossa mitä on, niin lähtee miettimään, että pitäisikö tämän uuden valloituksen saada tietää, mikä tämä on miehiään tai naisiaan tämä hänen kultansa ja rakkaansa, löytönsä. Ensinnäkin se voi olla eräänlainen puhdistautumisriitti tavallansa. Eli kun on näin järkyttävässä niin kuin ahdistuksessa ja joutunut käymään tällaiseen ihan hirveän lihamyllyn läpitte, ja yhtäkkiä tulee kun isku niin kuin halolla vedettäisiin ottaan, kun tajuaa, että hetkinen, tämä kaikki johtuu siitä, että tämä toinen on narsisti. Niin totta kai sen haluaa niin kuin huutaa maailmaan, koska se antaa selityksen sille kaikelle, mitä on joutunut niin kuin käymään läpi. Se antaa sille nimen. Ja kun on tällainen, että on sitä syyllisyyttä ja häpeetä ja niin kuin kaikenlaista niin kuin tämmöistä alemmuuden tuntoa, niin jotenkin niin kuin haluaisi palauttaa niin kuin maineensa ja jotenkin semmoisen oman arvon tuntonsa ja jotenkin semmoisen merkityksellisyyden, että kun mä voin osoittaa, että tämä kaikki johtui tuosta toisesta ihmisestä, niin silloin mä niin kuin ikään kuin vapautuisin tästä. Sehän ei ole ihan näin yksinkertainen juttu, mutta mä tarkoitankin, että tämä on sellainen niin voimakas tunne, että mun täytyy niin kuin vapautua tästä asiasta ja päästä niin kuin oikeasti niin kuin irti, niin nyt tämän kun mä niin kuin lyön tiskiin, niin mä jotenkin niin kuin voin osoittaa sillä sen, että tämä ei johtunut minusta. Motivaationa voi myöskin olla yksinkertainen halu kostaa. Enemmän kuin potut pottuina, vaan nimenomaan, että nyt mä syötän niin kuin sille sitä sen omaa lääkettä. Että nyt mä niin kuin laitan sen oikeasti niin kuin kovaa vasten ja niin kuin sillä kun mä niin kuin paljastan sen, niin mä niin kuin sit riisun sen ja se saa niin kuin pahat. Ja se on niin kuin semmoisen oikeuden tajun, mitä on poljettu tietenkin koko ajan siinä suhteessa, niin sen puhetta tavallaan, että se huutaa niin kuin siellä nyt sitä, että mun täytyy saada niin kuin
rangaista tätä ihmistä, koska oikeuden tajuhan sanoo, jos mua on kerran näin pahoinpidelty, väkivaltaisesti murjottu, niin mulla täytyy olla oikeus tähän. Nyt mä näytän sille. Tämä on tämmöinen kuvitelma. Se on ymmärrettävä inhimillinen, mutta voin sanoa, että ei toimi. Mutta mennään hetken päästä siihen. Ja kolmantena voi olla tällainen, että tämä uusi valloitushan voi olla, että se on ollut jo uskottomuuden osapuoli. Niin on niin hirveä viha sitä kohtaan. Tai voi olla, että tämä on tämä uusi kumppani ottanut yhteyttäkin vähän niin kuin tämän narsistin asialla. Niin siitäkin voi kummota sellainen viha. Eli silloin tulee tämmöinen, että mä haluan kostaa tälle uudelle kumppanille. Koskapa narsistia kohden ei välttämättä silleen ihan in reality, niin uskalla vielä nousta silleen, vastustamaan sitä. Mutta tämmöinen ihminen, johon ei ole mitään tunnesidettä, eikä vaan päinvastoin pelkkää tämmöistä vihaa ja kaunaa, niin semmoiselle voi tulla just tämmöinen refleksinomainen vastarinta, että älä sä vittu tuu mulle. Mikä sä luulet olevasi? Ja mä kyllä näytän ja tavallaan uho, eli kanavoi sitä hirveätä kuonaa, sitä kauheata vihaa, mikä on loppujen lopuksi nimenomaan kuuluisi kohdentaa siihen narsistiin, niin koska sinne on sitä vielä ehkä tässä vaiheessa vaikea kohdentaa, niin nyt sen kohdentaa siihen uuteen kumppaniin. Ja sitten voi olla myöskin se, että on ihan vilpittömästi sitä mieltä, että kun itse on joutunut käymään sellaisen helvetin läpi, niin ei halua, että enää kukaan muu joutuisi siihen. Että semmoinen, että jos mä nyt meen ja paljastan sille, niin sen ei tarvitse sitä samaa draamaa ja tragediaa ja sitä kauheata käydä läpi, että mä teen mitä vaan, että mä estän, että se tapahtuu. Ja sitten vielä tämä. Tämä ei ole nyt tiedostettua, eikä semmoista, että me osattaisiin sitä sanottaa tuossa tilanteessa. Mutta siis, kaipuu tämän narsistin perään. Se pohjautuu traumasiteeseen ja siihen juurikin, että manipulaatiolla tämä narsisti sitoutti uhrin itseensä ja myöskin riisui sen kaikesta itsenäisyydestä. Sellaisesta tunnusta, että hänessä olisi mitään arvoa, hänellä olisi mitään merkitystä ilman tätä narsistia. Eli tietenkin, kun ollaan niin heikoilla, niin silloin tuntuu, että mua ei ole olemassa, kun mulla ei ole tätä narsistia. Mä edelleen toistan nyt tämän, että tämä harvoin on tiedostettua. Tätä ei pääse sanottaa itselleen sitä, eikä varmaankaan haluaisi tunnistaa tämmöistä asiaa. Mutta tämä on siellä vaikuttimena hyvinkin herkästi sen takia, että jotenkin ajattelee, että ton uuden kumppanin jotenkin saisin tuosta nyt työnnettyä pois, niin sitten jos mulla olisi vielä mahdollisuus palata. Sekin on aikamoin osoitusta siitä, miten tämä narsisti toimii ja miten hän saa ihmisiä kytkettyä itseensä. Ihan sairasta. Nyt sitten edetään apukysymyksissä kolmanteen, mitä tämä uusi suhde narsistille merkitsee. Ei, se ei ole rakkautta. Ei, se ei ole sielunkumppanuutta. Ei, se ei ole onnellisuutta. Vaan narsistilla on kaksi ajatusta tämän uuden valloituksen hankkimiseen ja sen taustalla. Toinen on tietenkin se, että hän on taas onnistunut löytämään uuden narsistisen lähteen. Eli sellaisen ihmisen, joka tukee sitä hänen kieroutunutta egoaan. Ja toinen syy on se, että hän saa tällä uudella ihmisellä lyötyä sua, lyötyä mua. Että tämmöinen rakkaussuhe. Narsistille ihmiset eivät ole mitenkään suhteet heihin, niin mitään ihmissuhteita. Se on bisnestä. Näin. Hän saa, mitä hän haluaa käyttämällä muita ihmisiä. Eli tämä narsistinen lähde, niin kun ajatellaan, että narsistilla on voimakkaita narsistisia tarpeita saada mieletöntä tukea sille, että hän on suuri
ja että hän on oikeassa ja että hän on vahva ja hänellä on oikeus kaikkeen, niin hän tarvii valtavat määrät asioita ja ihmisiä ja asemaa pitääkseen yllä tämmöisen höpöhöpön. Ei hän niin kuin voi tavallaan jäädä sellaiseen tilanteeseen, että hänellä ei olisi narsistista lähdettä, koska hänhän kuolisi, hän kuivuisi. Hänellä täytyy olla aina semmoisia jutskia, mistä hän saa sitten impattua, pumpattua itsellänsä pönkitystä. Eli tämän uuden suhteen myötä narsisti saa taas olla parras valoissa, hän saa olla ihailun kohde. Hän saa jälleen liittää kaikkia euforisia asioita itseensä ja sitten myydä tämä skeida sille uudelle narsistiselle lähteelle, eli sille uudelle ihmiselle. Ja hän on siis käynnistänyt niinku uuden rakkauspommitusprojektin siellä, eli ihan sen saman, mitä hän teki sulle ja mulle. Näin. Hänhän siellä nyt sitten antaa semmoisen kuvan ainutlaatuisesta rakkaudesta. Hän antaa sellaisen kuvan, niin kuin, että siinä on jotain ihan semmoista niin kuin uniikkia ykseyttä ja voi että sellaista lämpöä ja sellaista sielun kumppanuutta, sellaista niin kuin me ollaan niin voimakaksikko. Tätä höpöhöpähän siellä nyt sitten tungetaan tähän uuteen ihmiseen, hänen päähänsä. Niin, kyllä me tiedetään, me ollaan oltu siellä. Eli sama kaava toistuu. Ja tähän vaiheeseenhan liittyy just se, että isolla kädellä tämä narsisti haukkuu eksiään. Nehän on ihan hulluja ja tasapainottomia ja julmia ja pyrkii vain niin kuin rikkomaan hänen elämäänsä ja hänen ihmissuhteitaan ja näin. Ja kun hän antaa tälle uudelle valloitukselle kuitenkin koko ajan sellaista feedbackia, että sä oot aivan toista maata. Siis mua niin onni potkassu elämä nyt jotenkin palkitsee varmaan nämä mun vaikeudet siellä menneisyydessä, koska näin ihana ihminen on mun elämään tullut. Ja näin ollen nämä asetukset tavallaan tässä uudessa ihmisessä menee niinkö siihen asentoon, että hänestä tulee itse asiassa lentävä apina. Mekin ollaan oltu. Eli me ollaan niinkö nyt sitten narsistin hovissa. Me ollaan tietenkin näitä eksiä vastaan. Me ei vaan voida, koska me ollaan jotenkin niin ihastuneita ja antauduttu siihen uuteen suhteeseen. Ei me voida uskoa, että näin ihanassa ihmisessä olisi mitään vikaa. Niiden täytyy olla aivan pimpoja niiden ja kauheita ihmisiä niiden edellisten. Ja tämä on mieletön tietenkin, kun uhrille tulee tämä tuntua, että hän on merkityksellinen ja hän on nyt niin kuin ihan spessu tässä tämän ihmisen elämässä. Ja aivan ihanaa, että se on nyt mut valinnut. Me huomataan kyllä, että millä tapaa tämä uusi uhri mahdollisiin tietoihin, että hei, tämä sun kumppani on narsisti, niin suhtautus. Mennään siihen hetken kuluttua. Mutta sitten tämä, että narsisti käyttää tätä uutta suhdetta sun nujertamiseen, sun kontrolloimiseen, sun tunteiden ohjailuun ja sun satuttamiseen. On tosi todennäköistä, että se uusi valloitus on kaikkea sitä, mitä sinä et ole. Tai kaikkea sitä, missä sä oot kokenut jotenkin pienuutta. Se voi olla nuorempi, urheilullisempi, komeempi, kauniimpi, hoikempi, kurvikkaampi, korkeammin koulutettu, jotenkin niin kuin menestyksekkäämpi, ihan mitä vaan. Kaikkea sellaista, mitä sinä et ole tai ainakin koet, että et yllä. Ja narsistihan on tämän datan jo kerännyt siellä, hän tietää sen. Niin ei näe tapahdu silleen vahingossa, että hupsan keikkaa, tämmöinen ihminen sattui hänen kohilleen, vaan hän valitsee sen. Usko huvikses. Ja myöskin tämä, että jos sinun kanssa ei olisi tullut koskaan kuulonkaan, että hän menee naimisiin. Kas kummaa, hän on siellä jo kihloissa 3 viikon kuluttua. Tietenkin, koska hän tietää, mitä se aiheuttaa sussa. Sun kanssa ei olisi ikinä voinut kuvitella, että hän lapsia hankkisi. Kas kummaa, siellähän on ultrakuvat on jo somessa. Tai että hän mitään omaa taloa sun kanssa olisi koskaan nostanut. Kas kummaa, siellä ollaan jo muuttolaatikoiden keskellä.
tai että olisi sun kanssa koskaan lähtenyt jonnekin eräilemään tai jotain semmoista pikkasen alkeellisempaa, kivaa, vähän ekstriimiä niin kuin harrastaan. Kas kummaa, sitä ollaan siellä jo karhunkierroksella. Voi olla myöskin niin muuten, että hän hurmaa nimenomaan jonkun sun ystävän tai perheenjäsenen. Niin, oikein vedetään se puukko sinne enemmän kuin syvälle läpi. Aivan taatusti nämä asiat ovat. Tämä ei ole mikään keksitty salaliittoteoria, vaan tämä vaan on nyt näin, että se uusi ihminen on tämän narsistisen lähteen lisäksi myöskin työväline siihen, että susta otetaan nyt kaikki irti, viimeisetkin mehut ja viimeisetkin luulot. Halutaan nimenomaan siihen, että vertaat itseäsi tähän uuteen valloitukseen. Ja jos et ole kokenut olevas pitkiin aikoihin yhtään mikään, niin tässä tilanteessa et ainakaan. Se on niinkö tässä. Eli narsisti haluaa tehdä sulle tiettäväksi, että sä oot täys paska ja nyt on löytynyt helmi. Ja nyt pitää muistaa, että niin sinä ja minäkin oltiin tälle narsistille lyömäaseita sille eksälle ja tietenkin myöskin narsistisia lähteitä. Niin, tämä kehä vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja totuus on tämä, että sinä ja minä ei olla huonompia kuin tämä nykyinen kumppani siellä, eikä myöskään ne eksät ennen meitä ollut mitenkään huonompia kuin me, vaan tämä on tämmöistä peliä, jota se narsisti touhuaa. Niin, ne on semmoisia mielikuvia, julkisivuja ja lyömäaseita. Hän vaan niin kuin haluaa oikeasti sen, että hän pystyy niin kuin pitää tämän koko pakan handussa ja osoittaa voimansa, että hän pystyy edelleen tekemään sitä, vaikka sä et ole enää hänen kumppaninsa. Ja kun nyt ajatellaan, että mitkä siellä on asetelmat tämän uuden kumppanin kanssa ja sitten hänen päässään. Hänhän on täysin niin kuin tämän narsistin lumoissa, niin kuin pihdeissä, ei hän näe mitään varoituslippuja. Ja hänen on istutettu tämä ajatus justiin, että sinä ja minä, mehän ollaan ihan hulluja ja tasapainottomia ja vaarallisia ja me vaan odotetaan sitä saumaa, jollanka voidaan pilata tämän narsistin elämä. Niin kun tämä on tämä uusi ihminen hänen hovissaan, niin näinhän hän sen asian silloin näkee. Ja tämä on takuu varma. Että koska tosiaan hänellä on tämä kokemus, että hänkin on jotenkin merkityksellinen ihminen ja aivan erityisen tärkeä ja ihana ihminen, koska näin se narsisti on vakuutellut hänelle siinä rakkauspommituksen aikana, niin eihän semmoisesta niinku illuusiosta halua pois. Ei sitä silloin tajua, että se on illuusiota, vaan sitä ajattelee juuri näin, että mua on kohdannut ainutlaatuinen rakkaus ja se niin pitää paikkaansa, jos joku yrittää nyt tätä rikkoa, niin se ei voi olla se vika tässä mun uudessa rakkaudessa, eikä minussa sen täytyy olla vika siinä eksässä. Toisin sanoen, jos nyt soitat tällaiselle ihmiselle tai laitat viestiä ja paljastat tämän narsistin, vaikka sanoisit sen juurikin näin, että mä itse olen kokenut niin kuin rankkana tämän kuvioin, mä haluan, että sun ei tarvi sitä samaa käydä läpitte. Ei se tuu sanoa se ihminen sulle, että voi kiitos kun kerroit. Ihanaa, että tulit mulle kertoon tämän totuuden. Vaan se, että soitat tai tekstailet tai laitat mailia ja paljastat tämän narsistin, se on todistetta just siitä, mitä se narsisti on sanonutkin. Sä oot täysin hullu, tasapainoton ja pyrit tuhoamaan tämän narsistin elämän, joka on kuitenkin hänen ainutlaatuinen rakkautensa. Näin siinä käy. Ja narsisti myhäilee. Näin. Tällä tapaa hän ohjailee asioita. Ja tässä tuli vastaus siihen alun kysymykseen, että millä tapaa tällainen ajatus, että paljastan narsistin tämän uudelle kumppanille, on ansa. Koska nyt kun me on menty ottaen yhteyttä, paljastettu, niin me ollaan upottu todella syvään, syvään suohon. Ja me suostutaan siihen, että me ollaan narsistille edelleen narsistinen lähde. Hän on saanut taas osoitettua, kuinka kuvottavia ja vastenmielisiä ja tyhmiä, hölmöjä, naurunalaisia, kaikkea tämmöistä me ollaan. Hän on saanut osoitettua, kuinka viaton hän on ihan uhri tässä.
Ja juurikin sen, että kuinka hän on taas tämänkin asian yläpuolella. Me ollaan narsistisia lähteitä. Ja tämä antaa tälle narsistille muuten sitten sellaisen oikeutukseen siihen pyhään sotaan. Eli siihen pyhään vihaan, mikä on niin kuin hänellä. Ja tämä niin kuin on sen uudenkin valloituksen silmissä niin jotenkin sillä, että totta kai sillä on oikeus puolustaa itteensä ja kyllä mäkin tollee kokisin, jos mulle tollee tehtäisi. Eli se tavallaan menee sitten tämä uusi ihminen tähän samaan, että se ei siinäkään kohtaa niin kuin ne varoliput niin kuin heilu, kun niin kuin pitäisi, kun tämä narsisti saattaa hyvinkin niin kuin määrätietoisesti hyökätä sitten eksää sinua ja minua kohtaan, tehdä kauheita asioita, niin se ei herää siihen se uusi rakkaus sen takia. Voi olla, että hän ei tiedä niistä, vaikka tietäisikin, niin se syntyy justiin tästä, että tämä on tämä narsista sanonut niin kuin luotuu tällaisen niin kuin viilinkin siinä, että hänellä on oikeasti nyt niin kuin oikeus tällaista törkeyttä kohtaan nousta ja näyttää närhen munat. Eli se, että me lähdetään paljastamaan narsistia uudelle kumppanille, on ansa. Ja sitten seuraava apukysymys tutkailuun. Eli mitä sitten, jos tämä uusi kumppani ottaa yhteyttä sinuun? Oot tosi varovainen. Siellä on mahdollisuuksia taas niin kuin taustalla näitä vaikuttimia. Yksi voi olla se, että hän on narsistin asialla. Eli hän saattaa esittäytyä ihan millaisena vaan, ihan semmoisena niin kuin narsistisena. Eli siis kun hän on hovia, niin hän saattaa vaikka millaisia storeja sieltä keksiä saadakseen sut jotenkin sanomaan jotakin huolimattomasti ja jotakin raskauttavaa. Siellä varmaan niin kuin äänitetään niitä puheluita ja tietenkin toivotaan, että jotakin mustaa valkoisella, eli viestittelisit takaisin ja paljastaisit niin kuin tavallaan omat tämmöiset tarkoitusperäsi. Ja sitten narsisti voi käyttää sitä tietoa sua vastaan. Tai se voi olla, että he on niin kuin ihan oikeasti eronnut. Mutta kun me tiedetään, että tollaisessa suhteessa niin sitä jojoilua voi jatkuu vaikka kuinka kauan. Ja nämä on niitä tilanteita, jolloin sitten kun siellä taas tulee niin kuin polemiikkia, niin tämä saattaa tämä uusi rakkaus niin paljastaa sen. Sun eksäkin sanoo niin ja näin. Mä oon sen kanssa keskustellut, se on ihan samaa mieltä. Ja tämä on jälleen niin kuin semmoinen vähän niin kuin bensaa liekkeihin hirveä riski, että se homma kaatuu niin kuin sun päälle. Entä sitten, jos vanha kumppani, se edellinen eksä, ottaa sinun yhteyttä? Tässä sama homma, oot tosi varovainen. Koska saattaa olla näin, että narsistithan koettaa aina niin kuin vanhojakin eksiä, jos niin kuin tulee sellainen tilanne, että ei ole ketään siinä narsistista lähdettä, niin kokeillaan semmoista vanhaa. Ja sieltä saattaa joku vanha niin retkahtaa siihen, palata siihen suhteeseen. Tässä voi tapahtua tämä sama asia, että vaikka siinä niin luottamuksella ollaan tämän ihmisen kanssa keskusteltu, tulee myöhemmin tilanne, jolloin hän onkin tämän narsistin kanssa yhdessä, ja siellä tulee taas näitä keskusteluja. Sekin sanoi niin. Mä oon keskustellut, joo, se näkee tämän tilanteen, se on ihan samaa mieltä. Ja taas voi tulla se tilanne, että narsisti kokee, että nyt on oikeus taas pyhään sotaan. Hän tulee ja tekee sun elämän tosi helvetiksi, jos ei ole sitä jo tehnyt, mutta nyt tekee niin kuin oikein isolla kädellä. Saattaa olla tietenkin myös, että ei mitään tällaista paluuta siellä tapahdu, vaan kyse on siitä, että vaikkapa yhteishuoltajuus, eli siellä saattaa tulla niitä skismoja ja tällä tapaa, niin siinä tulee se lipsaus. Kuule, mä oon sen kanssa keskustellut, se tietää ihan nämä samat hommat. Ja taas on niin kuin tämä hirveä riski, että se paska kaatuu silloin sulle. Narsistillahan ei ole omaa tuntoa. Hänellä on niin kuin mieletön tahtotaso. Jos annat mitään syytä, että hän nyt niin kuin julmistuu siellä, niin häntä ei silloin niin kuin suitsi eikä rajoita yhtään mikään. Ei yhtään mikään. Hän käyttää ihan mielettömät niin kuin määrät aikaa ja rahaa ja vaivaa ja mielikuvitusta ja ihmisiä, kaikkia mahdollisia niin, että hän saa kostettua. Se on ihan sairasta, mutta hänellähän onkin persoonallisuushäiriö. Narsistinen persoonallisuushäiriö, eikä hän muutu. Ja nyt täytyy muistaa se, että vaikka mä tiedän, että kun on itse sen lihamyllyn käynyt läpitte, ja jos toinen ottaa yhteyttä ja vaikka ihan aidosti se tilanne, että se on nyt niin kuin ihan samoja asioita kokemassa ja tarvitsisi sitä tukea, niin hei, sinä et ole hänen terapeuttinsa eikä vertaistuki.
vaan hänen täytyy ottaa vastuu siitä omasta. Mä tiedän, että tämä ensin voi kuulostaa niin kuin kovalta, mutta kuuntele loppuun. Eli hänen täytyy ottaa kuitenkin omasta elämästään niin kuin vastuuta ja hakea sellaisia ihmisiä, jotka häntä auttaa, sellaisia tahoja. Totta kai näissähän voi sanoa, että jos sä noin asian koet, niin sun kannattaa esimerkiksi kääntyä sen ja sen puoleen tai soittaa tonne ja tonne. Tai jos sulla on tämmöinen tilanne, niin vertaistuki on tosi hyvä, mutta että sinä et ole se terapian lähde. Koska näissä on just tämä, niin kuin mä äsken selitin, se mikä riski siellä on taustalla, mutta myöskin tämä, että ihan yhtä lailla ei munkaan pidä, ei sunkaan pidä ottaa niihin edellisiin eksiin yhteyttä, jotta ne olisi niin jotenkin terapeutteja. Koska ei me tarvita niin niiltä eksiltä sitä vakuuttelua, että eikö tämä olekin narsisti, eikö tämä ole sunkin mielestä narsisti. Koska tähän tulee kuitenkin äkkiä sellainen niin kuin tunnema, että se on taivastelua, se on mustamaalaamista, se on semmoista juoruamista, ei se ole todellisuudessa terapeuttista. Se on, sen takia se vertaistuki on tässä kohtaa niin kuin parempi, koska siellä ei puhuta samasta ihmisestä, mutta siellä puhutaan samoista kokemuksista. Ja niin kuin silloin siellä on mahdollista päästä niistä asioista niin kuin eteenpäin, että jos on niin kuin paljon yhteydenpitoa sellaisen ihmisen kanssa, joka on saman ihmisen kanssa kokenut samoja asioita, niin se jumittaa. Mutta edelleenkin mä viittaan siihen, että ei näitä muuten, nämä on niin, niin isoja riskejä nämä syvälliset keskustelut kaikkien eksien kanssa. Ja niin kuin, joko niin, että minuun otetaan yhteyttä tai sinuun otetaan, tai sinä otat yhteyttä johonkin tai minä otan yhteyttä. Eli niin kuin kannattaa myöskin omassa elämässään ottaa nyt se vastuu. Katsoa nyt, että mitä siinä omassa elämässä on tapahtunut, mitä se narsisti on niin kuin itsestään osoittanut. Ja uskoa, että mun ei tarvi enää tähän niin kuin mitään vakuuttelua, että muut on samaa mieltä. Ei mun tarvi löytää jotain ihmistä, joka on samaa mieltä. Niin kuin, sehän on oma oivallus, jolloin se tarkoittaa sitä, että tulee ottaa niin kuin vastuuta siitä omasta toipumisesta, että ei vastuuta siitä, että se toinen oli väkivaltainen, vaan vastuuta siitä, että toipuu ja hakee ihmisiä, hakee niitä vertaistuki-ihmisiä sieltä ryhmästä ja hakee kokemusasiantuntijoiden ja psykologian asiantuntijoiden matskuista tietoa ja hakeutuu sitten, kun on voimautunut, niin sellaiseen vähän niin kuin varjotyöhön, eli pitkäkestoisempaan terapiaan. Tuollainen lyhytmuotoisempikin voi olla sitten ihan paikallansa siinä ihan pahimmassa kriisissä. Eli siinä pääsee vähän purkaan. Mutta ei pitää niin kuin tällaisena väylänä näitä eksiä tai sitten näitä nykyisiä ja niiden yhteydenottoja ja muuta, vaan niin kuin tärkeää on nyt pitää etäisyyttä. Koska tämä narsisti on sellainen, että se luikertelee ihon alle ja se tulee kyllä niin kuin voimalla kontrolloimaan ja ohjailemaan, satuttamaan ja tuhoamaan, jotenka nyt on tosi tärkeää tähän etäisyyteen keskittyä. Ja se tarkoittaa myös sitä tosiaan, että blokkaa tämän narsistin ja sen somet niin, että hän ei myöskään tietysti näe sinun sometilejä ja ei enää niin kuin, ei vastaa, ei reagoi, ei provosoidu, ei kysele hänen kuulumisiaan, ei häneltä itseltään eikä ystäviltä, vaan nimenomaan blokkaa. Me ei voida tämän maailman taakkaa kantaa. Me ei voida estää, etteikö ihmiset valitse itsellänsä vahingollisesti, vaikka me tiedettäisiin, mutta me ei vaan voida siihen puuttua. Meillä ei ole siihen keinoja ja me ei missään tapauksessa olla myöskään koko maailman terapeutteja. Ja me ei voida olettaa, että muutkaan ihmiset ovat sitä, että soitanpa eksälle ja edellytän, että hän nyt sitten terapoi. Se ei ole oikea osoite. Jos haluaa elämässään eteenpäin, niin se apu haetaan ihan muualta. Ja tämä on yksi tämmöinen niin kuin konkreettinen tapa saada sitä omaa ahdistusta ruotuun ja varjella omaa mielen rauhaa. Että kun ei seurata sitä narsistin touhua eikä päästetä sen lonkeroita niin kuin ulettuun meihin. Ja että me todella niin kuin suunnataan se katse eteenpäin ja pitkästä aikaa keskitytään siihen, että opetellaan rakastamaan itseä. Sehän tässä melskeessä on oikeasti unohtunut. Jotenka
Ota tämä vastaan. Ole vapaa. Palataan taas. Moi moi!